Suoritetaan joukkuebriefi ja on tossa vielä ton presentaatio, jota olen tehnyt tätä varten. Mullahan ei tällä hetkellä ole tässä vitun strikerissa niin kuskia, niin sen hoitaa varmaan sitten veikkaan, että Anssi tommosen mukava RTO-bisneksen ohessa. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Okei, ei ole aikaa mennä kilokäskyihin ja muihin. Meillä on muuten ihan ok tilanne. Vähän puuttuu miehiin ryhmistä. Mutta ymmärtäkää nyt, että me hyökätään yhdellä Striker-joukkueella, me hyökätään yhdellä Bradley-joukkueella, joten me ollaan se, johon niinku luotetaan, että saadaan viholliseen aiheutettua tappioita. Meillä on ne välineet siihen. Silloin 4 on komssit, jotka löytyy pois lukien Bravo Victor-verkko, niin sieltä ihan pelistäkin. Mutta siis 5-9 tulee kiloverkko ja siellä olen minä, siellä on Anssi, siellä on Victorien ajajat. Sitten niin Anssi kuuntelee myöskin tota Alfa-verkkoa. Ja sitten Bravo-verkossa on luonnollisesti kaikki ryhmänjohtajataso, vaunujohtajataso, niin edespäin. Victor-verkossa on Bravo 15, niin kuin jalkaosista, ja vanhimpana siellä toimii Scotsi, eli käytännössä Bravo 01. Ja sillä mennään. Sivulla 5 lähinnä perimisjärjestys, niin sanotusti siinä on virheellisesti Alfa 10, Alfa 15, mutta 10 15, ja sen jälkeen Scotsi on siinä välissä, ja sen jälkeen mennään ryhmänjohtajavetoisesti. Meidän täytyy nyt vähän katsoa noita NS-lastauksia, mutta Bravo 1 menee käytännössä 01 ja 02. Bravo 2 menee tuohon niin meidän kympivaunuun strikeriin ja kolmonen lastautuu sitten 03 ja 04. Tuo on vaan noin merkattuna, että kuka tekee mitäkin tai kenelle oli paikka alustavasti missäkin. Huomio tässä vaiheessa, tuolla pelissä on eri frequencyt kuin tässä dokumentissa myös Bravon osalta. No, sepä mahtavaa. Sitten mennään niillä, mitä siellä on pois lukien. Toi Bravo Victor on se, mikä tuossa lukee. Joo. Okei. No, tässä kohtaa pyydän, että katsotte kaikki ihan tota karttaa ja mennään sinne. Mä en mitään merkkejä ole tehnyt valmiiksi, niin tässä tapahtuu hetken puljailla, koska en niitä muistanut aamulla tallentaa, kun olin näköjään vieläkin vähän kännissä. Bravo 01-02 muodostaa niin sanotun Leka-osaston. Osaston Leka menee tuonne Tähtelän pohjoispuolelle, jalkauttaa sinne ja siellä on ykkösen ja kakkosen, korjaan ykkösryhmän tehtävänä, niin on tähystää south-east. Ja pitäkää mielessä, että vihollinen saa tulla tuohon punaiseen linjaan asti, niin voitte ottaa niinku kosketuksen niihin, mutta mä en halua, että te olette meidän joukkueen taisteluun siellä. Ja Scotsi, sä voit ne OP-markkeris pastettaa sidella tässä kohtaa, jolle sä pysty, niin sitten mä laitan ne kohta. Mä laitan ne joita. Nyrkki, eli 03, 04 ja teidän kyydissä oleva 3 menee tuonne Uniform 1:lle. Suosittelen, että Bravo Step Offilla jalkautatte ja sen jälkeen siirrytte sitä ojaa pitkin pikkuhiljaa sille alueelle. Se ei jälleen ole mikään, niin kuin, että siinä pitää just olla, vaan sille alueelle. Tehtävää tähystää etelään, tai south, south east, south west ja lähinnä niin kuin saada koppia, että tuleeko vihollinen vastaan tuohon Uniform 4, Uniform 7 tasalla. Bravo 2, niin jalkauta tuonne Bravo Stepoffille, Väyrynen ajaa sinne. Ja tähystät sieltä etelään ja odotat lisäohjeet. Kaikilla ryhmillä on se Javelin, niin sitä teidän tulee utilisoida siinä teidän tähystyksessä. Ja mä annan niin kuin tässä nytten
teille käytännössä ihan nolla briefiaikaa tässä kartassa. Meillä on tuossa kyllä aika alussa sitten niin tehdä ryhmäbriefit ja niin edespäin, kun me joudutaan vaan odottamaan tuolla beississä. Ja tässä kohtaa pahoittelen muutenkin, kun tulee ihan vittu satulasta, kun tässä nyt tätä nevetin järjestelyihin on kulunut vähän turhan paljon aikaa tässä viime metreillä. Noi OP:t on Scotsin tiedustelemia tuliasemia niille vaunuille. Niitä utilisoidaan siinä mielessä, että Scotsin johtamana niin johdat niitä vaunuja, kun mennään tiettyihin tähystysasemiin. Mä sanoisin kuitenkin, että OP-7, OP-8 niin kuin ihan alussa ei ole ne, mitä käytetään, vaan vaunun komentajien tulisi utilisoida niitä kameroita, mitä siellä niistä vaunuista löytyy. Joo, noin OP-t 4, 7 ja 8 on aukeilla tuommoisten pienen kumpujen takana, ja noin 7 ja 8 tosiaan enemmän sitten, jos me joudutaan tuolta idän kautta koukkaamaan. Kuitti. Ja toi OP-1 ja OP-2 tuolla lännessä, jos me joudutaan sitä reittiä vetämään, niin ne on vähän vittumaisempi ajaa, mutta... Mä joudun nopea rahaa Joonaksen tänne. Joonas, mä rahasin sut nopea tänne, moi, niin ethän sä jättänyt lukkoon niitä slotteja. En jättänyt. Okei, meen jatkamaan, sori. Älä saatana sä äkäyttely. Mä olin ihan varma, että taas on jotain rikki. Joo, mutta... Nyt siis vaihe 1, vaihe 2 meidän tehtävä levittäytyy Lekanyrkki, Bravo Step Off -alueille, saada silmät mahdolliseen viholliseen meidän etelässä, luoda siihen kenties kosketus. Ja niin kuin tärkeintä olisi se, että vaihe 3:ssa me hyökätään, niin meidän niin kuin end state vaiheessa 2 on se, että me saataisiin jotain sieltä paskaksi. Jokin PTR paskaksi, jokin T-vaunu paskaksi. Se on se, mitä me yritetään niin kuin saada aikaiseksi. Niin. Se on se, mitä sellatteella, niin kun, että te pidätte ryhmänne hengissä, käyttäydytte fiksusti, kun käytätte sitä maastoa, niin on se end state, että jotain saadaan sieltä paskaksi, jotain pehmitetään ennen kuin meidän pitää mennä lappulattiassa eteenpäin. Ja tosiaan komppaniatasolla... Niin meillä on 2 vaihtoehtoa, joko me mennään itää pitkin tai joko länttä pitkin, ja nimenomaan vaiheet 1 ja 2 siirtyminen ja tähystäminen määrittää sen, että kumpaa pitkin mennään. Oletus on se, että vihollinen on tuossa keskellä metässä vahvoissa asemissa, ihan sama mitä tapahtuu, mutta se, että minne se on kommittanut ne sen tankit ja PTR:t kiinnostaa meitä. Ja nyt kun näyttää siltä, että kaikki pitää niin kuin pistää tarvittaessa paskas, niin briefiin kirjoitin, että Javelinia ei käytetä PTR, niin mä annan teille ryhmänjohtajana harkintan siihen, että jos teillä on chanssi, siihen ei millään muulla pystytä, niin sitten otatte Javelinilla sen paskaksi, ja teiltä löytyy vaunuista siihen vielä toinen ohjus. Niin sen säästätte sitten mieluummin T-vaunu. Ja ainakin Tikka antoi semmoisen huomion, että reppuihin ei mahdu kenellekään se toinen ohjus, vaan se pitää sitten sieltä vaunusta saada. Joka ehkä antaa taas vaunuille semmoisen pienen pelimerkin, että olisi syytä pysyä myöskin hengissä. Näkisitkö, että tuossa alussa proppia tehdään, niin pistetään jalkaväki aika reippaasti kärkeä vaunut ja todellakin taakse, ettei paljasteta mitenkään, että meidän liikkeitä, että ne ei ala ryhmittämään niitä vaunuja asemiin. Ainakin alussa näin nimenomaan, että jaloilla haetaan se ja niissä teidän Javelinissa on se lämpö, niin sillä saa niin kuin vielä paremmin asioita näkymään. Mutta tuolla alueella on pieni sumu, eli todellakaan aukeen päästä päähän ei ole mahdollista pelissä tähystää. Mutta mä Scotts käskee sulle sitten, kun mä haluan Victoriota jotain vähän rohkeampaa, mutta nyt niin kuin se, että nyrkin vaunu pääsee tonne ojassa ilman, että ne flippaa ja lentää vittuun perille. Sama leka, ne pääsee tonne mettään perille. Tikaryhmä lähtee puskeen etelään. Mä sanoisin, että ton tien yli et mee eteläpuolelle. Se on jossain tuossa OP-3:lla se paikka, mistä enemmäs niin kuin ei varmaan kannata ainakaan ilman muuta eri lupaa mennä. Sitten taas 3. eli Reveli, eiks niin?
Kyllä. Niin tuolla ojassa, niin sä voit puskea sitä ojaa pitkin jonkun tiedustelemaan sinne South Eastiin enemmän, mutta mä halusin, että siinä jossain ladon maastossa ainakin lähtökohtaisesti pysyy ne niin kuin se javelin ennen kuin saadaan jotain niin kuin tähystystietoa muualta. Kysymys, Lahi, oothan sä testannut, että tuolla pystyy, muuten kun toihan on pelialueen reunaa, niin pystyykö liikkumaan, ettei tule mitään? Pystyy, ja se siis, välillä sä saatat mennä sen niin kuin toiselle puolelle, että se on vähän veteen piirretty. Ei ole mitään, viiva, niin, veteen piirretty viiva, ei ole mitään instakuoleman rajoja. Ei, mutta siellä on semmosia pieniä kiviä sitten, niin ne voi tehdä niin kuin kaikkea jännää, että siihen tahtiin sitten. Mutta nyt meillä kun lähtee pelikäyntiin, me istutaan tuolla mainissa, briefaatte ryhmät. Ilmoitukset mulle, kun ollaan pakkauduttu vaunuihin, niin kuin ollaan sovittu. Radioverkokuntoa. Ja sit mennään. Ja tohon probeen niin sanotusti, eli tohon vaiheeseen 1 ja 2, me käytetään varmaan puoli tuntia siihen. Ihan rauhassa nyt sitten. Se, että te hävitte Prattlillä jollekin vittu 80-luvun jollekin PTR:lle, niin se on anteeksi antamatonta, eikö niin? Eikö ne Prattlitkin ole 80-luvun? Niissä on juttuja vähän enemmän. Diassa 13 on vielä ensin jo laittanut vähän vinkkejä lähinnä Prattlille, että mitenkä ampuu. Ja sit mä oon taas ymmärtänyt, että Prattli, jos ottaa kyljestä konetykkiä, niin se on niinku moottoripaskaksi saman tien. Niin. Edelleen sillä johtajalla on vitullinen kamera siinä, niin utilisoikaa sitä. Pahoittelut sekavasta briefistä. Tässä kohtaa kysymyksiä. No niin. Mitäs sitten toi, jos toi lännen reitti tulee, niin onko siinäkin periaatteessa vaan peilikuvana, että kolmonen menee sitä vasenta laitaa pitkin ja ykkönen tuosta keskeltä? Negatiivi, silloinhan me mennään tuota tietä pitkin. Kuitti. Niin me ei mennä ollenkaan tuonne aukealle himmuille. Ei. Vihollisella on telamiinoja, joku sanotaan 10, niin ne on jossain tuossa tieuralla ihan varmasti blokkinut sen, niin jos me mennään sitten, jos me toteutetaan sen vasen, niin me mennään jalkautuneet edessä. Joo. Joo. Noniin, mennään sitten sinne ryhmäkanaville ja 2 minuutin päästä lähtee tonne peliin. Medikin eliminoiminen. No niin, täällä ollaan. Ei mitään muutoksia suunnitelmiin. Eli tosissaan nyt jatketaan ryhmäbriefiä tossa in-gameissa, mutta meidät kuljetetaan tonne Bravo Probe 1, Bravo Step Off-alueelle, otetaan siellä jalkautus sitten, aletaan hiipiä sitä ojaa pitkin sinne Uniform 1, Uniform 2 huudeelle. Tavoitteena 1 tähystää, onko vihollista Uniform 4, 5 tai 7 metsiköissä, todennäköisesti ei, mutta näistä koskaan tiedä. Ja sitten tärkein tehtävä löytää jotain vihollisen ajoneuvoja tuosta kartan keskiosasta ja sitten kutsua Bradley tuhoamaan mahdollisuuksien mukaan niillä tovella. Tai sitten te ammutte vaan ne javelinilla. Se on. Javelineja pitää pyritään säästämään niihin T-vaunuihin. Totta kai sitten viimeisessä hädässä käytetään myös PTR:in niitä. Javelineista tuli mieleen, ekstra ammuksia löytyy Bradleystä 1 ohjus per vaunu, jos ymmärsin oikein. Kyllä. Ei voida ottaa sitä kantoon, joten sitä mukaan kun me käytetään niitä, niin yritetään muistaa hakea. Semmoinen vinkki tuli tuolta, että vihollisella on vissiin myös niin kuin muitakin. Tuolla on toi miinakenttä tuolla kentän länsireunassa. Niillä on noin 10 telamiinaa, mitä ne saa vapaasti käyttää. Eli ne on todennäköisesti tuolla tiellä keskellä metsää. Mutta sitä nyt ei voi koskaan tietää, mutta tämmöiseen kannattaa varautua. Ei pitäisi oikein muuta. Sen jälkeen kun ollaan tiedusteltu, missä viholliset on, niin sen jälkeen tosissaan kopparin tekee päätöksen, hyökätäänkö itä- vai länsipuolta. Onko kysymyksiä? Milloin syödään? Härvissiin teki makkaraa kilokanavalla hetki sitten. Kannattaa kysyä sieltä. Sen verran sanon tässä, että jos reveli kuolee, niin kommunikaatioverkot menee käytännössä pelin mukaan, ei sen dokumentin mukaan. Siellä oli pari kanavaa väärin. Juu, tämä on ihan on käyty läpi sinne Bravo-verkkoon vaan sitten kiinni. 03 poistuu. Onko se miinat kuin näkyviä maassa? Niitä ei varmaan näe, jos ne on pistetty oikein, tietääkseni.
Ei vihollisen miinat näy meille, vaan laittaja näkee ne miinat. Ne on käytännössä näkymättömiä, joka on aika tyhmää. Mutta siis, että jos esimerkiksi mennään kolonnassa ja ensimmäinen ajoneuvo niin kun räjähtää johonkin, niin saattaa olla miina, jos mentiin tiellä. Se toimii niin kuin miinan raivaaminen. Ei ole miinan raivaskalusta on meille annettu. Siihen käytetään erikoista ryhmää ja erikoinen tehtävä. Error. Mihinkä vaan on onne, kun kääkin mennyt. Mitä? Ei kun jäi toi radiokarva päällä. Kuulten pienemmän se meidän. Braavo 3 YK. Joo, tuossa on ukrainalaisia jatkus. Voisin laittaa. Pitäisikö laittaa? Long range check. No kuskin piti laittaa kilo. Kilo. YK. Braavo 3 YK, ok. Me jaettiin tossa filussa erikseen. Mikäs meidän kanava oli? Kanava 6. Juu. Sataa tää komsikis näkyy. Kanava 6 on kyllä. YK. Laulu 4. KK. Hammer YK. OK. Toimiks tää? Kyllä. Bravo 3. Pitkä YK. Jees, eli ottakaa äijät noin partiovärityksen, eli siellä niin tota, jos meillä on. Onks meillä rampe ylimääräisenä? Rampe ylimääräisenä. Rampe meet tonne siniseen. Sinisessä ollaan. Jees, merkitys sinne punaiseen. Oiskohan mitään muuta, mitä pitäis muistaa kerran. Jees, eli tota, sininen partio te meet ton 04 vaunuun, sitten tota, kaikki loput ottaa ton 03 vaunun. Sinin 04 kuitenkin. Siellä on Miki komentajana teillä. 03 saa jätti. Tuliks ryhmyri 03 sitten? Vai mitenpä meni? Anteeksi. Joo. 04. Hehän. Bravo. Pitkä YK. Kai me sitten punainen mennään tonne Jonti Hellään huomaan. Kyllä. Tulkaa sininen perästä. Täytti, mikä se nelonen. Miehit tekee vaan vaikka tuo vaunio. Tämä. Tää on 4. Tää on nelonen tämä tässä. Tälläkö se Jontin Hellä huoma on? Sininen ajoneuvo nousi. Kävää. Kyytti herrat. Jes, merkitys tonne tota punaisen mukaan tonne 03 vaunu. Tänne vaan kivasti sisälle. Tai en mä tiedä, on sitä pakko. Ei se, se on... Katsotaan, mä otan laitan sen valmiiksi tohon noin. Juu. Kuuluuko sulle, Jontti, siellä... Sininen vaunus. Bravo-verkossa yhtään mitään? Tää on täysin hiljas tänne. Bravo 3. Bravo 03 YK. Kuuluisko nyt? Ei, ehkä tällä puolella. Katsotaas. Joo. Joo, testataan vaan, että saadaan Bravo 3 tähän näin. Tosiaan 4-9 reveli pitäis olla. Joo, niin pitäisikin. Kokeillaas. Bravo 03 YK. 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 Loistavaa. Mikä immonen tänne tuli taas neuvomaan. Joo, kokeilepas tota penaksi sitä, että paljonko sulla menee aikaa vaihtaa AP:stä tohon nuolesta ohjukseen. Mä tumppi yhden ottaa minuun vaan. Kolme vaunussa valmiina. 4 sekuntia, nyt se nousee tuo. Bravo 03. 4 sekuntia. Joo. Bravo 2, vaunussa on valmis. Joo, eli 5-6 sekuntia ennen kuin voi olettaa, että ohjus ehkä lentää. Ei oo, oot tiedä ollaan varma.
tässä on tosiaan tosi hyvä tämä kamera. Pitäisikö jonkun lipastaa tuo kessi tuosta? Niinku tarvii olla. Hetkinen, meillä on kiffemies. No se melkein jää Revelille tai mulle varmaan. Joukkuekymppi. Haittaako Revelis? No, mä otan kessi selkään. Oli aika vähän paino. 15. Kakkonen. Bravo 03. Jantti, taistatko? Bravo 01 joukkoverkko. Ei haittaako sua, jos mä en kuuntele. Jos mä en kuuntele teitä tota lyhyessä. Ei haittaa. Kaikki ryhmät, joo, tässä kymppi, siirrytään safe startin aikana, kun ryhmänne valmis, bravo IP:lle. Koska vihollinen muuten joku voi vähän tähystää tähän meidän safe startin paikkaan. Siirtykää ennen safe startin päättymistä bravo IP:lle. Niin että Lika on ensin se pohjoisempana myrkki. Mitä? Jos aero on parempi. Eli jos saatiin tietoa, että vihollinen pystyy tähystämään tähän meidän safe startin alueelle, niin lähdetään liikkeelle mahdollisimman nopeasti. Hyvä, ajaa. Ykkönen saa, ykkönen lähtee. Ajaa suuntaan south east noin 200 metriä bravo IP ykköselle. Todennäköisesti sinullakin on GPS jopa. Vaunuissa sä näin. GPS löytyy. Joo, tosi helppo. Tää on niin helppo versus viime kerta. Se oli ihan tuskaa se viime eventti. Hei, se oli ihan kiva. Älä selitä siellä. Älä vittu torvinen niin huutele yhtään sieltä. Se oli ihan perseestä. Siis se oli haaste. Se oli haaste tehtävä. Kierrä vasemman puolelle toi rakennus. Varo toista kautta oikealle. Joku siellä ampui jo ohjuksella tai jotain. Kuka tunari ampui Tovin? Immonen kyllä. Joku ampui Tovin. Mitä vittu? Voit jatka. 10-01-01 kävi vahinkolaukaus. Ja jätä no tähän vaunu seis. Joo, saaks mä uuden vaunun miehestä? Koulutas siitä parempi. Kuka on 01? Jude ampu. Ei vittu. Kickban. Kickban. Hyvä. Toivon, että takaporukka laittaa sitten se vaikka sinne intercomissa, niin sinne kargoon, niin sitten emme kuulla sitä, niin ei häirinyt tässä alussa. Kuulostaa hyvältä. Penaaks pyörikö sulla tornia normaalisti, kun me katsotaan tästä just checking. Ei pyörä. Kymppi, tässä ainakin okay. Observoit kaikki vaunut on IP:llä, joten ilmoitukset vielä ryhmiltä, että olette liikkeelle lähtövalmiit. Seuristakin jälkeen, niin sovitaan pojat niin, että Reveli on aina joka takakontissa puhuu, jos on pakko puhua. Lyö. Saa vaunumiehistä rauhan. Paljas teillä on päkkiin pandakea per nenä. 7 näyttää se olevan. Takahan lisää tuolta vaunusta. Selvä, kaikki ryhmät valmiita. Kun safe start on elastikkiä ettekä backingia. Lähdetään liikkeelle. Leka kärkeen. Otatte sen tähtelän alueen. Ja siellä on yksi käsikranaatti kanssa, joku onnekas saa sen kiittää. 20 sekuntia väliin, jonka jälkeen lähdetään me. Tossa, kun Bravo Pro Papa ykkösen kyllä pohjalta puolella, näkyy, niin tää siinä kohtaa paset ojaan. Siellä sitten vaan rauhassa. Ei mene. Mä sitä vaan, että pitäisikö mulla lipastaa nyt nuo veret tuolta vai jättää ne tuon. Bravo Stepoffilla. Bravo 010, tuut joukkueen viimeisenä. Mitä siitä hyödyt, että ne on täällä? Ja voit ajaa suoraan. No siis, jos sanotaan vaikka, että jos minä kuolen, niin tämä vaunu menee jonnekin auttamaan toisia ja ahaa, vaunu on sitten verta niille toisille. Tai jotain tämmöistä. Jos sä kuolet, niin lipastetaan sen ruumis. No entä mä ihan tosi 03. No minäpä tän noin kaikki tuot. Moniko teistä tajua ottaa sitä verta? No mulla on nyt vittu tota, ootappa. Mulla on 5500, niin vitkematikan mukkaa tuon 2,5. Niin, mulla on 15,5 litraa verta näitä repussa. Eiköhän tuo riitä. Teistä on vaan joku penaks mene kuvailemaan tuolla vaunussa ja jää tajuttomaksi. Se pitää paikata ja antaa 15 litraa lisää.
millä vittulla minä menen tajuttomaksi, niin satana ampui. Ei sitä koskenti. Äskehän Julekin ampui hatana melkein itseään tai vastaavaa tuolla tovilla. En minä tiedä, vähän vittuilu vaan. Onko siihen Bravo Stepoville ok sitten mennä ollenkaan? Vai ainakin ykkösi, että liian hyvin skotsi etelä. Joo, selvä. Me ajetaan varovasti siihen. Hyvä, ajaja valmistautuu liikkeelle. 10-01, 01 liikkuu, leka liikkuu. Ajaja valmistautuu liikkeen lähtöön. Käännytään tiukasti oikeelle. Vaunu, mars. Tiukasti oikeelle vai? Tiukasti oikeelle, kivien jälkeen. Käänny oikealle. Ja suoraan etelään. Jatka, kierrä oikealta metsä. Kierrä pieni metsä ja oikealta ja jatka sen jälkeen kohti omia Bradleyta suoraan edessä. Suuntaa 150 metsän laitaa. Ykkönen jalkauttanut OP ykkösen ortestuolle. Hyvä ykkönen. Jatketaan. Ajoit suoraan päin sitä metsikköä. Ajoit vasemmalta puolta. Ja ajat tätä pientä jontkaa pitkin eteenpäin. Tässä on kyllä pitkä näkö, että ei se ollut. Hyvä ajaa oikeaan laitaan vaunu seis. Vaikka tähän kuoppaan just. Ja Bravo kolmonen, voitte hypätä vaunuista. Jalkautus. Tuolla. Siinä niin jalkauttakaa vaan Vamperille. Ja Bravo 3, Bravo 03. Me odotetaan, että te pääsette sinne ojaan ja katsotte edestä päin, että se on tyhjä ja sitten me tullaan teidän perään. Sininen, ottakaa kärki, menkää Eastiin, kunnes sautatte ojan. Sitä pitkin sitten kohti South Eastiin. Punainen tulee perässä. Valkoinen ja vihreä keskellä. Juu. Bravo 3 jalkautti matkalla Bravo Stepoffin lennyksi. Ja Bravo 3 tosiaan jalkautettu step upi taas suuntaan. North West 150. Jee, sinne jatketaan ojaa pitkin saa pistiin niin, semmonen 200 jälkeen. Oja on varmistettu ainakin vihollisesta, mutta täällä on nyt paljon omia, kun kakkonenkin on tässä ojassa. 03. Joo, tulkaa siniset tänne vasemmalle laajalle pitää ojaa. Eikä jää tuohon iso salttiin, hän ei pystyä tornin asemaan. Joo. Sininen tulossa ojan vasempaan laittaa. Punainen perässä, ojan vasen laita, ryhmyri takana. Kattokaa, että ryhmänne tekee tilaa, kun nyrkki tulee nyt sinne ojaan. Sitäkään jatketaan se hitaampi kävely päälle vielä energialla. Sanomaan muuta, että kohta se vittu näkee niin. Jaa, se näkee vasen laitoon autot kompetsone.
Joo, ei välitä siitä, jossain tässä ojan kohdalla se raja menee, mutta oja on ihan legitti, jatketaan vaan eteenpäin. Joo, sinne eteenpäin vaan saa pistää. Menee. Mulle tulee varoitus. Ei välitä siitä, jatketaan vaan. Sininen, ottakaa se sit siihen ladon tasalle, pysykää ojan pohjalla, turha paljastaa itseämme vielä. Kuitti. Tähän on oikein perinteinen afikoukku. Sattoi iso puu tossa noin siihen pusikkojakseeseen. Ykkönen kymppi, ootko edennyt kohti etelä? Joo. Ykkönen OP 2 ja 3 välissä. Ei näkyvyyttä yhtä minkään. Selvä. Voit tiedustella sitä etelää. Mä taistelin ja porilaisemmissa aggressiivisemmin. Joo, sininen on ladon kohdalla pusikoissa. Ja kymppi tässä ylipäätänsä kaikille on täältä Bravo Stepoffilta kiikarannut sen etelään, mitä jees. Nään ja en näe yhtään. Aloitetaan tuota tiedustelu. Kaikki muut pysykää täällä näkösuojasta ojan pohjalla. Thumppi, Javelin esiin, lämpökaverina sinne suuntana. South, southwesti. Mä tulen siihen kaveriksi kiikaroimaan, kaikki muut tosissaan pysyy näkösuojassa. Bravo 0304 KT 2 pisteen kohdalla. Bravo 3, Bravo 03, oletteko vielä jatkaneet pistelle nyrkki asti? Kolmonen uniform 1 tasalla. Bravo 03, tullaan sinne. Okei, 220 sweepaamaan. Sain, aloitan tuolta southeastista. Kyllä näe yhtään mitään, jos ollaan rehellisiä. Ei näy vieläkään mitään. Se on sama. Kolmonen kymppi, jatka uniform kakkoselle asti. Joo, nyt ollaan tuossa kameran edessä. Kolmonen sain. Ryhmä, tehtävänä otetaan muotoon joen pohjalle. Sen muodostaan me jatketaan kohti uniform kakkosta. Mikä on muoto? Sininen kärjessä, me keskellä, punainen perässä. Joo, sininen tänne kohta. Pasi ja sille. Tehän tilanne oli vaan kyllä koska näkee tonne Foxtrot 2-3 alueellekin tonne korkeammalle kuplalle ja en näe sielläkään mitään siluetteja. Sininen lähti kohti uniform 2. Bravo 03 saapunut nyrkkialueelle, ollaan suoja-asemassa. Merkitys. Halt! Halt! Bravo 3 ilmoitti, että he jatkaa hiukan eteenpäin vielä ojan linjaa pitkin. Haluaako kymppi, että me jatkamme myös ojalinjaa pitkin kolmosen tahdin mukaan vai jäädäänkö nyrkkialueelle? Jatkakaa sinne alueelle ja tarkistakaa, että teillä on luukku kiinni. Siellä jommasta kummasta ramppia auki. Kymppi 01 raportti. Jees, ryhmä otetaan seis. Kymppi. Tehdään uusi skannaus. 0102 edelleen tässä OP1 Nordest puolella ei ole vielä siirretty tänne leka-alueelle. Tänne tai jalkaväen tiedustella. Vai haluatko meet jo sinne sisään mettään? Sama homma. Tavoitteena löytää vihollista. Sitten siirtyy OP2 ja OP3 alueiden väliin. Ja ykkönen, niin on lupa mennä tien yli eteläpuolelle ja tiedustella kohti OP5. Ykkönen saa.
Lämpöjälki southwest, mä katon kompassi. Vieressä. 2.30, kukkulan päällä, mies. Kakkonen. Siirretään teidän jalat, niin täältä ojasta tonne länteen. Menkää Sainz on ykkösen reserviksi OP2 kohdalla. Kakkonen. 10.3. 010, pidä nykyinen asema. Kolmannen lähet. Meillä on lämpöjälki vihollisen jalkaväkiä Jänki 9 alueella. Selvä. Ootko varma, että on vihollista ja nimenomaan Jänki 9? Suuntima oikea. En mä tiedä, onko siellä omat edennyt niin pitkällä. Kiikoi voi tällä hetkellä. Joo. Sama. Onko se vaunumies vai jalkaväkimies? Tuskin pystyy kameralla sanoa. Se on jalkaväkimies, ei näyttäisi olevan mitään heitintä. Niin kuka sinne jänkiy sillä mukaan vittu näkee? Ja miten vitus? Joo, nyt katos puiden taakse. Lämpö kamera Javelinissa. Jees, ryhmä, otetaan yhden pohjan, ja jatketaan. Ja ykkönen, niin kolmonen on tuolla Uniform 2 tasalla, elikkä niillä on ainakin täysin linja sinne. Ja kolmonen tässä kymppi. Lähetään jokin partion radion kiikareitten kanssa, niin Uniform 5 tasalle sitä ojaa, tai pelialueen rajaa pitkin. Kolmonen saa. Noin. Kymppi Bravo 03, kuinka pitkälle haluat vaunut? Me ollaan nyt tossa Bravo Uniform 1 ja 2 välissä. Te voitte jatkaa jalkaväen perässä eteenpäin. Kuitti. Edetään kohta Uniform 2. Jees, sininen. Okei, okay, sininen. Muita kontakteja ei te ole koko kompanjalla, paitsi tuo Jänki 9 kiipeä havainto. Voitko kolmannen siitä antaa jotain lisätietoa, montaikoja, niin edespäin. Että siellä ei ole mitään. Loppuryhmä jää tänne Uniform 2 huudeille tähystämään lämpökameraa käyttäen. Kuitti. Okei, liikkeelle vaan. Kymppi tässä 03 johtaja jalkautuneena suoraan vestin omasta paikastani, niin yksi kiikaroiva henkilö havaittu toisella puolella aukiota. Tarkastan vielä sijainnin. Mutta pitäisi olla käytännössä Jänki 6, Jänki 5 alueella. Elikkä siellä rakennuksilla. Onko ykkönen päässyt sinne rakennuksille? Se jää niin kuuleekin tosi bravo. Sen kärki voi alkaa olla siellä asti, odota. Joo, ja vihut ei saa mennä sinne asti. Eli 03 omia. Omia, Jänki 6, Jänki 5. 03. Tämä oli oletus. Jees, meillä on jänki vaatteet. Tähystys enemmän etelään. Jänki 6, jänki 5 siellä on omat niin pitkällä. Siitä etelään sitten odottavasti vihollista, jos nähdään jotain. Kiikareihin ei kyllä tarttu mitään tässä sumussa. Kyllä mä juoksen nopeasti tuohon Uniform 4:lle. Toivottavasti tuo pitää piikilästä. Pitääkö vaan. Kolmonen, kymppi, pystytkö mitään kertoa siitä Jänki 9 vihollisesta lisää? Ei muita havaintoja, jalkaväki taistelija katosi näkyvistä. Elävä. Uniform 4 tyhjä.
Ja työtä, kakkonen kyyppi, niin siirry OP3. Kakkonen. Ja ykkönen tiedota vähän kakkoselle, missä meet, niin te voisitte pitää semmoisen näköyhteyden toisiin, niin pystytte tukemaan. Ykkönen. Ykköselle jonkunlainen JV-kontakti Uniforma 6. Nähdään lämmöllä siellä joku tiedustelun pari. Mä oon ilmeisesti oikeesti siinä metsäkaistelessa Uniform 6 Northeastin puolella. Mikä siinä on sen lato, niin sen Northeast puolella. Siniselle tiedoksi Uniform 6 on havaittu viimeinen. Kyllä, jos on siinä metsäkaistelessa, että on tullut ladon verran. Tarkistakaa Uniform 5. Selvä. Moro. Moi. Vitu suje. Uniform 6 on tosissaan jotain, mutta me ei nähdä niitä täältä. Joo. Ja kolmonen, saitko ton Uniform 6 kontakti? Kolmonen sai Uniform 4 tarkistettua ja vihollista. Uniform 5 tarkistetaan noin 2 minuutin päästä. Selvä. Nyt aletaan olemaan sit lähellä, niin malttia siihen, mutta pyritään ottaa tyhjä tila pois. Mutta ei sillä, että siellä on koko ryhmä yhtäkkiä sulta jonkun tulen alla. Uniform 5 pääsee tällaista kevyttä ojaa pitkin. Jees, hyvä tietää. Miten no, yleisesti, kuinka suojaa saa maastoa, moottori, jos Southwestista tulee jotain tulta? Hyvin on suojaa ja monttua. Ykkönen, kakkonen. Ykkönen. Missä tällä hetkellä teidän perimmäiset taistelijat ovat? Perimmäiset, OP3. Ei mitään näkyvyyttä tuolla lämpöllä. Kärki menee jossain OP5. Tässä meidän tasolla. Voitte. Joo, niin pitäisikin. Ne on tosissaan ottanut ihan tohon punaiseen rajan kiinni tällä hetkellä. Ei mitään, jatketaan täystämistä. Alla yks kuulee. Ykkösen ohjeiden mukaan, niin te voitte. Niin, työntää itteen eteenpäin. Lähinnä siis hyökkäys ei ala, niin kun me löydetään jotain tuota. Kuitti, ootellaan, että pääsevät sinne OP5:lle kunnolla, niin me otetaan se tila haltuun. Uniform 5:nenkin tyhjä. Tässä on hyvä semmonen niinku valli tonne Southwestiin, jos haluaa edetä. Nyt me päästään Uniform 5:n ohite niin, että meitä ei nähdä tuolta Westistä päin. Kuitti, tuntakas. Eli ojaa pitkin varmaan tarkoitat sinne G5:n suuntaan. Joo. Siis joo, tässä on oja sekä valli. Yhden elämän tehtävät. Kaikilla on vähän enemmän semmonen verenmaku suussa. Kymppi kolmonen. Kymppi. Uniform 5, ei vihollista. Otamme ryhmän takaisin kasaan tästä Uniform 2 Southeastalta. Pidä silmät Uniform 5:lla ja mä haluan, että sä tiedustelet sitä mettän reunaa etelään Golf 4-alue, koska siellä jos ne jossain nyt on niillä tankeilla. Samoin myöskin Foxtrot 3 suuntaan, mikäli kykenet. Joo. Kolmonen sai. Sininen, mikä sijainti? Kymppi, kakkonen. Uniform 2 South East. Otettiin kakkosen kanssa tähän jankkeen. Okei, tehdään länteen. Seis siihen, lähdetään liikkeelle. Otetaan ryhmä kasaan Uniform 5:lle. Ei vittu, minun mustikot. Jees, sä et lähdetään liikkeelle. Mhm. Bravo 3. Bravo 01. Joo. Kolmonen. Pidetään vaan ihan löysänä. Mikä on kärjen tasa kolmosella? Se 125 miljoonaa. Ei loput sinisestä tulee sun perään sinne Uniform 5:lle vaan. Joo, mä tuun hakemaan teille. Kolmosen kärki, Uniform 5, 100 metriä pohjoiseen. Okei, sininen perässä. Sain. Ja 03, 04, Uniform 2, siirrytään Company Attack 2 alueelle. Mikäli tämä Bravo 10 käy. Toista 10. Voidaanko vaunuilla siirtyä Company Attack 2 markkerille? Kyllä, ja voit tiedustella myöskin Uniform 5 alueelta itsellesi tuliasemia kohti Southwest. Joukkuen tiedoksi Jänki 2, eli meidän tasolla lännessä, Alfa, ja lähtee siirtymään
Jänki ykkösen kautta kohti Jänki seiskaa. Ei onko vihollisella telamiinojen lisäksi myös jalkaväkimiinoja? Ei kukaan ainakaan mitään kertonut meille. Mitä olettaa tuohon? Ykkönen, kymppi, sulla on lupa tiedostella Jänki 9, Uniform 7 suuntaan. Pidä kakkonen siinä kuitenkin lähellä tukena. Ykkönen. Tän pikkuhiljaa hitaasti etenen. Joo, rauhassa, rauhassa. Pystytkö mitenkään ykkönen myöskään träkkäämään sitä Uniform 6 kontaktia? Uniform 6 niin joku vihollinen kohta herään mitä havaitaan. Siellä on ilmeisesti vieläkin yksi IV jätkä, mutta ei tää ihan sillä oli aikaisemmin enemmän, mutta ilmeisesti lähti pois sieltä ne muut ja yksi jäi sinne. Senhän kuulee vihjaa kaa. Siellä oli tossaan havaittu vihollisen jalkaväkeä, mutta me ei olla täällä nyt haastamassa niitä taistelua. Sininen saavuttanut uniform vitos. Jees. Sininen uusi tehtävä. Odotatte siellä, kunnes punainen tulee miehittää teidän asemat. Sen jälkeen te jatkatte ojaa pitkin tavoite Golf 5, Golf 4. 010, niin siirryn vaikka OP2 tasalle odottamaan lisäohjeet. Jees, punainen ryhmittää. Yritämme tonne uniform vitoselle. Odotetaan tähystään vestiä. Äyrynä. Okei. Okay. Nykyään tiedottaa sen verran, että mä yritetään ainakin saada tuon vaunun näkemään tunnetuiksi tänne IV-jätkään mutaa sitä vaunulla, että jos vielä on sitä tyhmiä muovea sen takia, kun mä vatan tuli. Kuulostaa hyvä. Suojaa vaan sinne ojan pohjalle. Kyppi. Kolmosen kärki ottaa tuulta ojassa Uniform 5 etelään. Joo, ne ampuu ilmeisesti sitä Golf 4 Golf 5 aluetta. Suoraan tuolla vestistä. Otatteko konetykkiä? Kyllä. No niin, tuli seis. Tuliko tappioita? Ei kai ne vittu tuli. Ei tullu. Sitten tarkkuutta, eli missä on kärkesi ja mitä 02 nyt ampuu? Niin kolmosen kärki tällä hetkellä moottori ääni saa vihollinen vaikutti ampuvaan Golf 4. Jos jakas tunnistamaton lämpöjälki, todennäköisesti ajoneuvo. Mikä suunta? South-south-west. 10-0-1-0-2-30 jalkaväen pyydöstä epäsuoraa sinne Golf-neosille. Kyllä tuo T-vannun pyörinä on. Eikä nyt ei ammuttu siis omia joukkoja niinkään. Tämmönen ymmärrys minulla on asiasta. 10-3. Joo, 3 lähetä. Meillä on ajoneuvon lämpöjälki Uniform 5:sta suoraan Southwestiin, jossa on Golf-3 ja Golf-2 välillä. Okei, osaatko sanoa mikä se on? Thumpi, pystytäänkö antaa tarkempaa? Mikä sitten aineu? Pitää nyt räkätä sille Javelinilla ja valmistaa tuon tuhoamaan. Nyt näkyy 220 puuta välissä, todennäköisesti BTR-pyörällinen. Bravo 03, tähystän jalkasin Uniform 5 alueelta, myös Southwestiin. Ainakin yksi vihollisen jalkaväki taisteli siellä metsän laidassa. Mä pakkella teemalle, kun minä kuulin mörinää. Niin on, siellä on tota... Voi olla myös teillä, ettei näe tästä ja tätä syö. Tota, kuuntelen yksittäisten jalkaväkimiesten ohineita vieressä, niin sanoivat, että kuulivat mörinää sieltä, että voisi olla periaatteessa jopa ehkä teemalle, mutta tämä on vasta vielä arvio. Noin 300 metriä. Yes. 10-3 ei pystytä antaa arviota, mikä ajoneuvo näkyy vain osittain.
Saatteko lukoa siihen? Pystytkö lukittaa? Ei pysty, puita välissä. Negatiivi, puita välissä. Hommakkaa lukko siihen vehkeeseen. Jees, käsky on saada lukko siihen ja ampua se paskaksi. Mihin suuntaan lähdetään? Vasen on parempi, siinä on enemmän puita, jos oikeata koukkaa. Ykkönen 15. Kuutti. Jees, sininen pitäkää tässä suojassa, punainen lähette saattamaan thumppia. Käsky on nyt ottaa lukko siihen vaunuun ja ampua sitä. Kuitti saata on päästet. Sininen jätä. Missä on loput punaisesta? No niin, sieltä tulee. Ykkönen JV kontakta suoraan salttiin. Immoni oman harkinnan mukaan se on punaista sinne. Jolle ne ampuu meitä. Kakkonen ottaa tukavat asemat. Ykkönen pyri irtautuu siitä kontaktista, kakkonen tuo. Mörkö jää tähän hetkeksi, mennään tumppi yli. Mikä on vihollisen sijainti? Pystytäänkö me tukemaan täältä Uniform 5-4 alueelta? Pitää ainakin hetki odottaa aika lähellä. Kuitti. Kenellä valkoinen savu siellä? Vihollisen valkoinen savu. Vihollista valkoisesta savusta etelään kivillä. Ryhmän verta siinä asemissa. Siniselle tiedoksi, että meillä on suoraan vestissä tän aukeen toisella puolella, niin siellä on omat meidän kanssa samalla tasolla. Mörkö, ota meidän vasuri kaujan pohjalle vaan. Yritä katsoa vähän tuonne etelämään. Kolmonen onko edelleen Javelinissa jotain? Kolmosen PS:tä lähtee metsästä ampumaan samaan. Joo, katsotaan, että sillä on suojaus. Joo, niin sinisellä vaan, että meillä on suoraan vestissä samalla tasolla omat sit tuolla. Nyt on peli auki, meillä on kontakti, nyt kannattaa varautua, että jos joku on tähystänyt teitä, niin se ampuu teidät. 10-3, meillä on vihollisen jalkaväkeä sen vaunun suojana. 400 metriä southwest uniform 5. Toista, mitä sinulla on? Jalkaväkeä vaunun. Metsän reuna. Hyvä, ja tosiaan nyrkin vaunut, niin siellä Foxtrot 2-3 alueella on vihollisen jalkaväkeä. Siellä valkoinen savu etelään, siitä oli vihollisen jalkaväkeä, kuitti, joka näytti ottavan irti. Punainen, onko mahdollista? 03 sai. Ongelma on se, että me ei pystytä täältä edes Uniform 5 tai 4 keskireunalta näkemään sitä savua. Et just näkyy noin kukkulat Foxtrot 1-2, mutta kuitti, irti, ei niin kuin pysty erottamaan mitään. Selvä. Leka, pitäisikö teidän siirtyä johonkin OP7, OP8? Mikä teidän tasa suunnilleen on? Uniform 5 southeast, 150-200. Hojan pohjalla. Täystetään suuntaan etelä- ja saattaa. Ykkönen 15, pyrkikä levittämään tästä, mutta aikamoista läjäs sinne. Jees, kuulostaa hyvältä. Ryhmä pidetään nykyiset asemat ja ykköselle south-southwestiin. Me havaitaan tällä hetkellä Burkin T-reunimaisen kaikkia. Sinisen edessä vasemmalla oleva metsäsaarake sen vasempaan reunaan. 010. 01. Pitäisikö Lekan siirtyä 07-08 OP, että pystyy tukemaan siitä vähän sivusta ryhmien taistelua. Odota hetki, pyritään lupa. Aha, oot meidät 07 OP 7 ja 8. Sitten on varmaan. Tois mun ehdotus, että tuskin pysytte suoraan ammuntaan siellä metässä kovin hyvin niitä vastaan. Kuitti, täällä on jo aika heikko vaikutustilanne, että lähetään tulee. Noni, kato itse siitä sijainteja. Ja kaikille tiedossa, niin 10 on tällä hetkellä yksin täällä samoilmassa Uniform 4. Mä yritän tulla sinne 3. luo. Joo, tuu suoraan Uniform 5 kohti, niin törmäät 03. Huomio, takavaara. Kolmonen ampuu Javeli. Kolmonen tuhannut ajoneuvon. Vaunu tuhottu. Nice. Eli oli varmaan BTR, kun ykkösellä meni. Voitteko vahvistaa? Joo, tosiaan ja unohdin ilmoittaa, että ainakin sitäkin BTR vaan varmasti. Nyt ei kannata vielä hihkua ihan ilosta. Nyt siellä se TV on pisti moottorin päällä etelässä. PDA heti siitä, että mikä se oli, kun mahdollista. 10-3. Tossa on lähellä se. PDA, BTR 80.
Kuitti. Ja vaan että se asia veli, niin se puino laittaa. Joo, elikkä nyt vaan tota sitten punan lähtee täydentää sitä Javelinia itellään. 033, mikä teidän sijainti on, tullaan hakemaan lisää raketteja. Komppania tai kaksi markkerilla. Jees, eli punainen irti pohjoiseen, komppania tai matkalla. Kaksi markkerilla. Yes. Saanko joku nyt moottorihavaintoa, siis vihollisen ajoneuvosta saan räätetty vaunu? Meidän äskeiset asemit suoraan etelään T-vaunu. Olisiko se Golf 5, Golf 4 suunnassa siis? Kyllä. Lähetä. Siellä se vieläkin pöristää. Meillä on äänihavainto vihollisen ajoneuvosta Golf 4, Golf 5. Selvä. Onko sinulla kolmennen vielä jalkaväkeä täällä uniformin tasolla? Kokonaan ryhmä. Yes. Jontti, sinä varmaan kuulet tuolla etelässä helvetin kaukana teeman. Koita kolmannen saada silmiä myöskin tossa, meidän suoraan eteläpuolelle, ettei jää tuonne meidän vasemmalle ketään. Kymppi kakkonen. Kuten sanoin, niin... Reveli. Skootataan toi lähetä niinku South Eastikin, että... Lähdä tästä kyllä, liikkeelle, kakkonen. Niin mä otan käytännössä kyllä. Ton... Kakkonen pyytää lupa lähteä etelään, etelään otetaan seuraavukku haltuun noin 200 metriä. Niin otan käytännössä sen South Eastin puolelta, meet tästä ton rinteen paikkaa tai asemat ja täystän sieltä, onko ok? Kuulostaa hyvältä. Tulee käytännössä aukkoa pitkin teidän vasen puoleen. Teevanu kuuluu South Eastin. Ykkönen ei osunut miinaa, se oli joku murehdys. Se olisi tullut lähemmäksi. Ja ykkönen otti tossa kontaktissa 1 tai 2 tappiota, sen on vieläkin vähän epäselvää. Okei, missä tasolla te ootte? OP5, jenkiysi välillä, lähempänä se jenkiysiä kyllä. Joku jenkiysistä 150 norttia on kärki. Selvä. Se on suoraan etelästä nyt kuuluu niitä ääniä. Eli tossa on siellä golf-viitosen huudella. Javelin porukka kävi hakemaan uuden raketin, niin on nyt matkalla takaisin tonne. Joo. Jönti pitäis katsoa nyt, miten se saisi tonne etelään vaikutettua. Niin joo. Tästä taida näkyy. Se on, sanotaan, että etelään just pystyy. Se ongelmaksi muodostuu toi oikea laita. Bravo has audio contact from uniform 5 to the south. Reveli. Lähetä. Mä otan nyt käytännössä melkein tonne ojaa asti tää reitti, mihin mä luulin, että tässä on jotain kumparetta, niin tässä ei ole mitään, niin olen melkein ojassa kiinni. Eli teidän vasen, noin 150. Saatiin. Näyttääkö maasta siltä, että meidän olisi mahdollista tiedostella sinne Golf 4 Golf 5 huudelle menemättä suoraan niin kuin perille asti sitä ojaa pitkin? Tarkastan, odotan. Kaksi minuuttia, tarkastan. Ei oo kiire. Ota tumppi tästä tuliasema. Täystetään tällä hetkellä lämpökameralla suuntaan etelä. Uniform 5, itään noin 150. Brändit ampuu Southwestiin johonkin. T-vaunu lähti etenemään. T-vaunu etenee mihin? Tuleeko se vittu lähemmäs? Kohti ääni kuvedessa tulee kohti. Vihollisen T-vaunut ja golf-alueella. Golf-alueella vihollisen T-vaunut. Moottori kuuluu. Lupa ampua. Ampukaa jos voitte. Takavaara. Bravo
Bravo 3 ampuu Javelin osuma. Vaunu jatkaa liikettä, ei vaikutus. Mene ohi. Siinä eikö teillä ollut 2 kessiä? 3. Jees, kessit mukaan, lähetti sinne ojaan. 10, 3. Sain. Joukko T-vaunu peruutti suuntaan etelämettään Golf 4 suuntaan, noin vaikutin Javelina. Javelin. Kyllä Golf 4, North East 50, vihollisen vaunu. Millaisessa meidän neljäs vielä on? Punainen, vahvistatko? Eteneekö vai perääntyykö vihollisen vaunu? Vetäytyi suuntaan etelä. Otti osumaan, okay. En tiedä vaikutuksesta. Otetaan sit kilahti näköjään etupanssarin suuntaan ja osunut tornikattoon. Sininen käsky takas. Punainen, pitäkää asemat, käyttäkää sitä lämpökameraa ja tähystelkää, mitä muuta sieltä löytyy. Toivottavasti ei haittaa, että ohitin sut joukkojen verkossa, mutta nopea on nopea. Ykkönen kyllä. Ei haittaa. Ykkönen. Omat oli hyökkäämässä 5 minuuttia. Ilmeisesti ei vihollisen JV:tä sauttilaidassa aukeeta. Ne oli hyökkäämässä sille kukaan 4-9. Teidän sauttimeista 200. Saiko ykkönen? Ykkönen sai, ykkönen vastaa kakkosen kanssa, niin päätä kakkonen menee kädessä, kun otettiin noita tappioita. Ja ykkönen pysyy vähän enemmän takalaulla. Katsotaan joku kändämäkeä tuosta osumasta. Tankki tuhottu, 03 toinen. Joo, siellä palaa nyt. Southwestiin. Palaa tuhottu. Meistä. Jalkaväkeä suunnassa Golf 4 ja Golf 5 partio verran. Tankki tuhottu Golf 4. Ja tosiaan tuhottiin 03:lla yksi vihollisen vaunu. Joo. Tuohon Golf 4 alueelle. Se oli se sama mitä kokeiltiin siihen Javelinilla. Käytettiin 2 ohjusta. Jes. Kympletti EX3 on käyttänyt kaikki Javelinissa. T-vaunu vetää tänne metsään. Tietä pitkin saatte. Yläväke. Reveli. Lähetä. Golf 4 Golf 5 suunnassa mettäreunassa noin ainakin partin verran siis jalkaväkeä. Lämpö havaintu. Bravo to uniform 5 area. How copy? Kymppi, kakkonen. Odota. Bravo. Ykkönen, kakkonen, kymppi. Nouskaa vaunuihin. Siirtykää pohjoisen kautta Uniform 4, Uniform 5 alueelle. Kakkona. Siellä on Golf 4, Golf 5 vihollisen partio. Kolme pyytää lupaa lähteä sinne ja tappaa pois. Kakkona, mikä teen sijaintia? Ei. Pidä tasa. Sain. Suojaa South Southwest. Kakkona palaa OP-vitoselle. ETA 2. Joo, ollaan teille valmiina. Käsky on pitää tasa suojata joukkueita. Ykkönen saitto käsky. Kunnanen, pitäkää ne partio siellä piikillä. Ykkönen saa. Tarkaa ampuka. Reveli, mikä siellä meni? Punainen. Siis siellä T-vaunu perääntyy. Lämpökamera tähystys metsäreunaa. Nyrkki! Suoja uniform 5 avojan tähystys. Puhutaan South South West. En kuule, tuolla puhutaan. No niin, sano. No se Bradley ampuu varmaan sitä samaa vaunua, mikä vetäytyy tosta pojasta. Golf vitosella on 2 miestä. Kymppi, 01. Kymppi, kertaa... menevät kohti vesi. Mikä on spike tomilla, mikä vettä meidän kohdalla. Olkassa lämpökinä piikillä, niin tuli tässä jalan. Eka Javelin muilta ammuttiin ja kulma etupanssariin kiinni. Kuitti, mikä on noutopiste? Aivan, mutta miksi se sitten... Sovi ykkösen kanssa. Onko se nyt tuhottu vai ei? On, on tuhottu. Siis se, mikä siellä sitten perääntyi? Siis me eka ammuttiin yksi BTR 80, sitten tuli vaunu meidän päälle, jota me ammuttiin, joka lähti perääntymään, ja sen jälkeen Brätti tuli ja tuhosi tämän vaunun. Okei. Okay. Jes. Nyt odotellaan, että muu joukkue tulee tähän meidän kanssa asemiin, ja sitten varmaan lähdetään liikkeelle. Se Javelini vaan on saatana tehokas. Tappu vehe. Heti kun loppuu ammukset, niin sit vaan vittu lämpökameralla tähystystä. GG. Eikö sitä pysty ottamaan irti siitä putkesta sitä kumea? Ei pysty. Se on vaan juu, se. Juu, tää siis niinku... Ja se on just siinä, että se on niin hyvä. Ryhm ja ykkönen ja kakkonen jalkapakan uniform 4. Ei voi ottaa konsolin irti tästä putkesta. Omat uniform 5. Se on se...
kolme CB-javelin, missä pystyy, mutta ei tässä. Aivan, aivan. 10-01, eli hautetta, leka suorittaa mekanisoidun rynnäkön idästä Unifor 4 jalkauttaen. Oikein. Ei tarvitse mennä ojaa pitkin, mette sitä reunaa täyttä häkää, niin pääsette kyllä helposti läpi. 10 ja Bravo 01-03. Havainto vihollisen RPG-taistelijasta Golf 4 itään kukkulailla. Siinä metsän laidassa ei pystytä vaikuttamaan tällä hetkellä, mutta siellä on jalkaväkeä. Niin, minä pääsin supersniperin slottiin ja ihan vitun hyvät kiväärit ja kaikki, mutta kun vittu siellä on sumua, niin ei näkään. Käytännössä se paikka, mihin 0102 aikaisemmin viimeisimmän niin tulitehtävän tekivät jalkaväkeä vastaan, niin sillä alueella. Sitten sumuu siihen päälle, niin moro. Kakkonen valmis liikkumaan. Niin, anyways. Oha, meillä varmasti etu siinä osassa optiikan kanssa, mutta kun vittu, kun ensin annetaan kiväri, jolla ammuttaa vittu yli 2 kilometriä tai vastaavaa ja... Onko tumpil lämpöjälkiä havaittu? JV liippunut vestiin sitä viime paikasta. Pikaisesti WC. Se on vähän... Niin, sehän se on, mutta kun ensin... 10-01, me ollaan valmiina toteuttaa. Toteuta. Vähän niinkö... Kyllä se on hyvä niinku... Kyllä tässäkin sumussa näkis tonne niinku pitkälle aika hyvin. Niin, mutta se on vielä sankeampi sumu siinä toisessa. Joo, on. Kyllä mä itäs olisin hyvä optiikkaa sumussa. Se just näin... Kolmonen... Tiedustele... etelään kohti Golf 5. Kymppi kolmenen, viholliset on siirtynyt siitä Golf 4 Golf 5 tasalta vähän vestiin edelleen. Satunnaisia lämpöjälkihavaintoja. Selvä. Alueen, kun sehän on lähde. Mallia temppu. Lähetä tiedustelijat siihen Golf 5. Yöltä räjähdelle tarkilla katolla. Niin kuin edes näe sitä 102 metriä pitemmällä. Ja nyrkki tue tätä liikettä. Sininen tehtävä. Nyrkki tukee pitkin toista vielä mihin. Tarkistakaa metsä Golf 5, Golf 4. Tekan päätepiste on mihin teidän jalkauttaa. Teka jalkauttaa Uniform 4. Kuitti. Sininen suoraan iisti oja. Jes, mennään punaisen. Nyrkin vastuualue. Golf 4, Golf 5. Punainen on siis kiinni ojassa. Ja ojan oikealla Golf puolella 2, täystetään lämpöjälkiä. Ollaan Uniform 5 tasalla. Olet sinut varmasti turvallista mennyt pellolla, kun tuonne näkkiä tuu. Kuitti. Me tullaan kohta teidän eteen. Sain. Sen takia annetaan noiden mennä ensin, jos joku ampuu. Aivan. Tiedoksi, omat joukot 49, eli toi korkein kupla meidän testissä, jatkavat siitä Alpha Waypoint 2 ja Foxtrot 3. Okei. Eli 03. Kaikki tulet sinne pitää varmistaa. Iso ajatus on, että me saadaan alfa tukea sinne Foxtrot 3, Golf 3 ja sitten me otetaan toi golf-alue tuolta etelästä haltuun. Punaisen pitäisi olla tästä suoraan istin siellä ojan huudella. Kuka sinisestä noin rohkeasti ylittää vihollisen edestä, mutta jatkakaa. Ei pääs, halus päästä juomaan lisää kaljaa. Ajattelin meitä muitakin. Joo, sininen ojassa ja lähtee eteenpäin. Jees, me tultiin pitää täällä seuraa tänne. Joo. Tuohon kootaan sitä koko joukkuetta tuohon meidän toi perään. Javelin jäpää on tossa tähöstää. Joo, koko nähtiin aika. Mennään sen rinnalle Mörkön kanssa. Ja kolmonen, kymppi varmistan, että sait käskyn tiedustelusta ja toteutat sitä. Tiedustelupartio matkalla, Golf 4, Golf 5. Selvä. Ryhmät 1 ja 2, eli jalat, siirtykää Uniform 5 tasalla. Kakkonen. Ykkönen, kakkonen. Kolmonen, Bravo 03. Kolmonen. Voitko tulla varmistamaan, että onko vihollisen vanha PTR-runko tuolla
Golf nelosesta länteen. Näyttäis sellaiselta, että on se teidän aikaisempi tuho, mutta tota en pysty varmistamaan tältä etäisyydeltä. En löydä. Mikä sen summittainen sijainti oli? 03 orta. Onko sininen joukkueen kärki taas? Kyllä on. Voitko vahvistaa, mikä oli rungon sijainti? Aikaisemmin tuhotusta taistelupanssarivaunusta länteen noin parisataa, about tuossa Golf 4:sta länteen 200 oleva metsänlaita. Kyllä, sinne tuhottiin yksi BTR. Kuitti. Ja sinne pysykään monta, se mä vähän vilkas. Kymppi äsken näki Golf 4:n metässä jotain liikettä tähyili tähän suuntaan, en oo varma kumpaa osapuolta. Sininen, mikä teidän tasa on? Golf 4:stä suoraan iistiin. Golf 4:llä havaittu jalkaväkeä ei pitäisi olla oma. 10-3, ei jos kolmisen kärkyvillä siellä. Kakkonen saapuu uniform 5. Yksi, kaksi, ryhmittykää näiden Bradleyten tasalle, Uniform Vitosen tasalla, tärkeä suunta etelä. Tiedottakaa, että siellä on oma tiedustelija menossa etelässä, mutta siellä on myöskin vihuja. Toista, viimeinen. Sinne siellä on oletettavasti eli, joku RPG-partio eli siellä Golf 4 huudella. 5, Golf 4 metsän suuntaan menossa oma tiedustelija, mutta siellä on myös vihuja metsän siimeksessä. Kuitti, ollaan just vaikuttamassa Golf 4. Sininen Golf 5, me aletaan hiljalleen nostaa tältä ylös ja katselemaan. Kolmonen nopea varmistus niistä omista, missä ne on. Omat saavuttanut Golf 5 tasan, liikkuvat Northwestiin kohti Golf 4, as we speak. Kolmoselle tiedoksena Golf 4:llä oli oikeesti vihollista niinku 2 minuuttia sitten, et siinä pitäisi olla vieläkin siinä Golf 4 metässä vihollista. Kolmonen sai. Pehmittäkää niillä vaunuilla siihen hetki ja kolmonen pysäyttää ne rekordit. Hyvä. Jees, sininen seis. Kolmonen heti suuntaan 200. Hyvä, ammu pursti sinne niin. Joo, väärä verkko. Ja pikkusen vähän, no ylöspäin. Vaunut siis ampuu sinne sininen Golf 4. Joo, näkyy. Nolla kolme vaikutti jalkaväkihavaintoa. Hyvä. Jees, tuli on seis sinne liikkeelle. Okei, sininen kohti kolmonen vielä kohti vie koko ryhmä sinne. Mennään. Koko ryhmä otetaan liikkeelle. Kattosella lämpöjälki Golf 3, Golf 2 välillä. Ei pystytä varmentamaan vielä mitä on. Selvä, omia on Foxtrot 3. Siellä on Alfakin päättynyt liittyä taisteluun. Kolmoselle vielä tiedoksi, se Golf 4 vihollinen oli vielä siellä, kun me ammuttiin sitä vaunua, niin lähti tulemaan teitä kohti. Southeastia tai Southeastia. Mennäänkö me sinisen tykö vai jatketaanko me vai miten tehdään? Golf 4 vielä liikkuu vielä miestä. Jatketaan sinisen luo. Tämä on Golf 4, Golf 5, haltuun. Ykkönen tue. Kolmonen. Vampuu. Golf 4. Minä ammun mun eessä on äijä. Juoksee karkuun, sinkomies. Kakkonen. Kolmosen perään. Tavoite Golf 5. Pakkonen. Tämä on tilas. Omat liikkuu valkoinen savu, valkoisen savutasalla omia. Savusta vestiä. No ykkönen tiedottaa omat vihollista, tuli tästä sillä golf-nelosella, me ei pystytä näin kaukaa vaikuttaa mitenkään siihen. Ottako valkoisen savu sisällä, tai se Bravo 03 ampuu purkkeen sinne viimeiseen vihollisen sijaintiin.
Bravo kolmosen oikealle puolelle. Huutakaa heti, jos näkää sieltä, että vaan nyt ampuu, niin sanotaan, että lopettaa. Puhukaa vaan, niin Reveli välittää teidän sijani. Haavat lamautettu varmaan hyvin tykää. Jätetään siihen savuun rinnalle. Näyttiinkö me yksi vai kaksi taistelijaa siinä? Yksi. Yksittäinen taistelija. Kolmosen kärki, valkoinen savu. Pääskö se siitä savusta pois? Bravo, 03 sai. Joo, se juos savusta tonne vestiin päin. Violinen irtaantuu suuntaan länsi. Ja sinne ottakaa asemat 03 siirtä, sai kuulosti neljä sieltä. Suunta west, south west. Ottakaa muu ryhmät. Kolmonen, kymppi. Kolmonen. Merkkaa oman sijainnin pihjaa savua. Jalat valmiina 34, että voidaan tuoda vaunuja, että niillä on lähisuoja. Puolikas ryhmä golf 4, toinen puolikas golfitasolla. Kyllä ei. Kyllä. Nyrkki. Punainen linja, punainen linja. Siirry, golf 4. Tulta saltissa konekiväri. Nyrkki sai. 04, ootko valmis? Punainen vaan linja, vasen oikee. Jatketaan suuntaan saltista. Tapa ykkönen tiedottaa, mennään sillä golf 4, tuo on mielihollinen vitun sekaisin. Otetaan se golf 4, golf 5 tässä haltuun. Siinä on se valkoinen savu ja sen ympärillä on oikeesti vieläkin vihollista. Toiminta on suunta south southwest. Vihreän savu itäpuoli omia. Nyrk, korjaa lekkaa. Levitä vaunusi uniform 5 valkoinen savu, olen suuntaan itä 70, tule mettäsyvytelle. Tue suuntaan south southwest. Omat kohdat 3, eli teidän länsilaita on suojelta. Mä jään sitä savusta taakse vasemmalle käytännössä. Mennään uniform 5. Katsotaan sitten, että lähdetäänkö jatkaa uniform 6. Vaan. Selvä. Hammer sai tulta sieltä sautista. Hei, se vielä taistelee northwestissä vielä! Ja ykkönen pysyy vaunujen mukana tähystä niille ja valmistaudu nousemaan eri käsin. Otetaan siinä se hoitaa, pidetään me tässä. Ykkönen saa ykkönen liikkuu. Northwesti vaan saattaisesti. 03 liikkuu kohti valkoista savua, pysähtyy ennen. Se meni suuntaan southwesti. 3, 2. Vihreästä savusta vestiä todennäköisesti nyt. Se oli tätä näin RPG-taistelijat, siinä näytti olevan vielä kaikki tiemi. Tällä hetkellä teidän northeast puolella, 100 metriä. Joo, sautista tulee. Sautista tulee KK. Sautista tulee KK, tämä asemi. Linnoite suuntaan länsipunaisesta lamautan. Otettu sijainti, katsotaan. Bunkeri. Jolle se on aukealla. Okei, sieltä tulee vähän kovempaa tulta, mutta aukealla vesti. Omaa tulta! Oma vaunu suoraan meitä. Sano lähti kiväärinaattiin. Aukeeta. Verkko pelaa suuntaan pesti. Ykkönä. Vaunu nousee ja vahvista meidän vasen sivusta. Golf 4, itä 200, jalkautu. Otin sen kaveri pois. Mut hammeri kunnossa. Hammeri kunnossa pian spiikillä sauttia. Rampe kunnossa. Ei saatu sitä vesti pois. Eli nyt niin, pommitetaan koko joukkue tähän taisteluun, lyödään se vihollinen sieltä etelästä. Kaksi kaveria noin 70 metriä meistä. Kuitti koko joukkueen matkana tänne meidän asemiin. Kakkonen, kolmonen, mikä jaloilla tilanne? Itäinen jakkausreitti. Kakkonen etenee tällä hetkellä kohti golf 5. Selvä. Bravo 03 tällä hetkellä golf 4 pohjoispuolella ja suojaa southwestiin. Koko tuli seis eteen. Syöksyön eteenpäin, bunkkeri haltuu punainen. Tumpi pidä perä. Southwest, käydään katsomaan. Bravo 03. Tarviiko hoitoa? Kymppi. Mikä on Foxtrot 3 ja Golf 2 välisen metsän tilanne? Onko siellä omia tähystämässä sinne? Bunkkeria piikillä. En osaa sanoa. Merkä lähestytään bunkkeria. Tumpi pidä piikillä. Kuitti. Visperit. Katsotaan sitä nyt vaunu ympäri. Kolmaselle tiedoksi, kakkonen ottaa teidän oikealle puolelle. Se taistelee mikä mä löysin, että tosiaan olisi sitten näyttäjä, että se voi tänään ottaa tuon meidän peräti rennosta. Kakkonen vielä täysvaavana, ei tappiota.
pellolla on ollut kaveria. Ykkönen lähti liikkuun, niin paremmin toiselta siirretään siihen Golf 4 itäpuolelle. Siinä selvä. Siivotkaa sitä lähimaastoa, ettekä se RPG ajeta. Tas. Tää tulee kuulaa tää. Kummalta vielä oli tilanne ilmoitus tulematta 2 vai 3? Golf 2, North East. Mitä on bunkkerilementtiä edustat? Punaisen kärki. Putsaan bunkkerin. Onko Golf 5 vielä omia tällä hetkellä? Tiedä onko sillä tällä hetkellä, mutta siellä on tumpi, ollut. Tumppi, mitä elementtiä? Ja olin irtaantunut bunkkerilta bunkkerin hallussa. Tumppi, ota vaan olla partiaski. Tumppi bunkkeriasema. Missä bunkkerilla? Korjaan, myrkky tuliasemaan tuonne bunkkeriin. Tumppi, ota vaan eteenpäin bunkkerin vasen puolelle. Meillä on mahdollinen RJ maassa kolmosesta. Lähdet kolmosella. Onko tappioita, kykennetkö jatkamaan? Kolmonen pystyy jatkamaan. Sinne tää muun asemiin tasalle. Suojausopeista. Me ollaan nyt siinä bunkkerista vähän eastiin, eli 2, 3, 10 vasemmalle ja suojaus on sopeista. 2, tavoite, golf 2 ja oja. 3, tavoite, oja ja siitä itään tie. Miehittäkää tuo tasa, valmistautukaa hyökkäyksen kohti etelää. Joo, ei missä, joo. 3. Nyrkki, tue. Näiden ryhmien liikettä kohti etelää. Suojaa Golf 4 alueelta kohti Golf 1. Ryhmä saatiin uudet käskyt. Tulkaa kokoon tähän ojaan, sit bunkkerista suoraan tähän Southeastiin. Nyrkki. Lekan vaunut reservissä. Joo, sininen liikkuu kaumaa, otahti jopa. Ykkönen. Liikkuu hyökkäyksen takana. Ja tue painopiste suunnassa. Mä katson ton mettän vestipuolelta, mä en nähny siellä kyllä ketään, mutta se ei tarkoittaa. No niin ryhmä, uusi tavoite. Meidän käsky hyvä, liikkukaa tuota, pelipaikoille, ilmoittakaa kun valmis liikkeelle lähtöön kohti tästä KT3 tavoitetta. Mennään ketjuun tohon tien tasalle etelään. Nolla 3 suojaa, Southwest. Ja nyt kun mulla joka eventissä valitetaan, että mikki rätisee, niin rätiseekö se tällä hetkellä vitun ärsyttävästi? Ei, se on aivan ok. Hyvä, kiitos. Jees, punainen on koossa, otatte kärjen. Lähetään menee Southeastiin, tavoitteen. Punainen liikkeelle Southeastiin. Ykkönen vielä tiedottaa tässä vaiheessa, me ollaan taikalaisena golfitosen tasalla ja tässä ei näkään mitään vihollisia. Joo, sinne liikkuu. Sininen kanssa koko ajan, sitten niin heti jatkaa Southeastiin. Bravo kolmosen kärki, golf 2 itään. Korjaan golf 5 Southwest ja golf 2 itään. Yksi sininen puuttu. Selvä. Viimeinen sininen tuossa. Otetaanpa vielä hyökkäysuuksi. Kakkonen oli golf kakkosella, eikö niin? Kakkonen saapui juuri golf 2. Oikee, kakkonen eli suojaa joukkueen sivusta suuntaan golf 1. Ykkönen ja kolmonen ryhmittyy golf kakkosen itäpuolelle, valmistautuu hyökkäämään KT3. Kolmonen sai. Ykkönen sai, ykkönen on siinä. Jees, otetaan tässä asemat Southwestiin. Odotetaan joukkueen käskyä hyökätä KT3:lla. Hyvä. Ilmoitukset kun valmiina. Asella uraa. Kolmonen valmiina hyökkäämään. Kakkonen on suojaa asetettu. Omat joukot viimeksi Foxtrot 3. Mä haistelen missä ne menee. Southwestiin sijoittaako. Kakkosen suojaus valmis. Kolmonen valmis. Odottakaa. Linnoitteita, South Southwest. No, siellä onkin toi meidän KT3. Siellä on linnoitteita. Bravo! Liikkeelle. Jees, hyökkäyskäsky. Lähetään menet tien mukaisesti etelään, sieltä sitten... Lekka! Ilmeisesti joukkueen olla joukkueen vasen reuna. Lekka kuulee. Siirtäkää vaunut tielle, itälainassa. Valmistautukaa puskimaan KT3:lle tietä pitkin eri käskystä. Niin. Toista, mikä oli määränpää? KT3. Toi kolmio. Kuitti, mut haluatte tää idän tietä pitkin, vaikka se menee osittain peilin alueen reen ulkopuolelle. Ja siihen kolpitosen tasolle asemaan oikealla puolella harjanne. Nähtiin, kuulostaa hyvältä. Sinne lähtee hyökkäämään teidän oikealla puolella.
Kymppi, Bravo 03. Kymppi. Onko vihollisen miinoja havaittu vielä? Ei, sininen vaiheessa? Perässä mars. Selvitän. Loppu. Meillä on kaksi ryhmää meidän oikealla. Kuitti, meillä on kaksi ryhmää meidän oikealla puolella. Keskitytään nyt eka ottaa se bunkkeri haltuun suoraan etelästä. Just tällä hetkellä ei sininen näy bunkkerisuunnassa liikettä, mutta linnoitteet on linnoitteita. Okei, sininen tulkaa vaan tien oikealla puolella. Omia tulee Golf 2 Northwestistä. Loppu. 03. Kakkosella näköyttää suuntaan Golf 1. Siellä on joku vihollisen taistelija pari siinkoja käytössä. Yritetään lamottaa. Myrkytys liikkuu. Golf 3 saavuttanut KT 3 tasan. Anteeksi, Bravo 3. Meillä on sitten oikealla omia. Vaunu ääni häventä saat Southwest. Joukkueelle tiedoksi. Kolmosella äänihavainto vihollisen vaunusta. Taiko Reveli. KT kolmosesta. Saadi välitetty. Onko paksu vai kevyen vaunun ääni? Onko paksu vai kevyt vaunu? No kyllähän tuo ihan myrinä taas, mutta kyllä T-vaunu on. Oliko T-vaunu? Merkitys tähän tuli asema. 03. Tumppi ja Toro jatkaa. Joo, pakko se T-vaunu on olla, ei Bravo 03 näkee omaa jalkaväkeä suoraan vestissä. Käytännössä Boxer 3 tulossa Golf 2. Selvä. Asi. Lähetä. Sano uudestaan. Minä. Plus tump. Omaa jalkaväki havaittu. Tulee Golf 2 sieltä Boxer. Southwest lähestyy vaunu. Selvä. Kakkonen kymppi. Kakkonen. Jatka liikettä, joukkueen aseen korjaa oikeana laitana, tavoite Golf 7 suojaa länteen. Break 033, Southwest vihollisen vaunu liikkuu. 03-04, valmistautukaa kohtaamaan vaunu. Tumppi, pidä perä. Jees, ryhmä levitetään, otetaan tässä pieni paussi, jos saatais vaikka näköyhteys siihen vaunuun. Jollinen ampuu meni vestistä. 10-01. Siinä se on semmoista vestiä näkyy liikettä, onko siellä omia vai vihollisia? Golf 5. Selvä. Mörkö ylitettiin tien eteen vasemmalla. Southwest 150. Vihollisen taistelijoita vestissä. Onko lupa ampua? Ampukaa, ampukaa. Kakkosella silmät suuntaan. Golf 1, siellä on ilmeisesti vihollisen vaunu. Pyritään tuolta. Kolme vihollisen jalkaväki taistelijoita Golf 7 etelään. Kolme tällä hetkellä tuntaa toisiaan. Selvä, nyt tarvitaan hei joukkue tukemaan niitä toisia ryhmiä, ettei olla yksittäisillä ryhmillä taistelussa. Nyt KT 3 lisää jalkoja ja lamautetaan se vihollinen. Leka voi edetä Golf 6. Southwest 50. Sain. Omat kontaktissa länteen. Löysikö mörkö perillä? Otat mörkö vasempaa. Siellä PTR kans lännessä, siellä on kaks vaunu. Break tässä 03. Tuoda länsi PTR ja saa opettaa vittu Teemon. KT 3 alueelta. Mörkö yritetään tien. Joo, PTR saa. Punainen tie toisella puolella, otin vähän eteen vasemmalla. Ja Bravo-kympiltä tiedoksi, toi oma jalkaväki ei edes tyyliin pysähtynyt kuuntelemaan, kun yritin kertoa tilannetta, niin... Ne on nyt tässä näin Golf 2 pohjoispuolella yksi ryhmä. Selvä.
Kuitti pystytään nyt suojassa vai yritetään saada vähän vaan uutta liikkeelle? Kolmonen ja nelonen tukee jokin Golf 2:lle ja siitä Southwestin suuntaan. Toista. Pääsettekö Golf 2:lle ja suuntaamaan Southwestiin, suojaamaan Southwestiin? VTR tykittää nyt sinne suuntaan. Joo, päästään. Viollisen koneet pistilaitot ampumetat jostain tuota vitun vestimme tästä. Onko meillä omia tosta kuppulan päällä? Joku heti tahansa. Kakkosen joukko, joka on 732 väli. Punainen on nyt. KT3 päällä. Bravo, goal, VP3 suuntaan etelä. Ollaan siis toisella puolella tätä harjannetta, ollaan uras kiinni. Täällä ei ole jalkaväkeä, eikä KT3, itäpuolelle valmistelu vaikuttaa lämpöä. Sain. Lekka vai. Vihollinen on KT3 suoraan länteen. Sit jalat, jotka ei pysty mitään tekemään niille vaunuille, niin ei hölmöile. Tuhottiinko me nyt PTR? Javelini lähti, mitä sillä tehtiin? 02 putoo oviin, PTR tuot. Oma vaunu ampui ohjuksen, onks mitään näköhavaintoa, tuhoutuiko joku vaunu? Edelleen takas siellä näkyy musta savupilvi, VTR-rehti. Ryhmänjohtajat, kyppi! Ykkönen. Kolmonen. Kakkonen. Kolmonen jatkaa KT3 kohti golfkaasi, asap! Ykkönen, kakkonen ryhmittyy KT3 suojaa West-South-West. Sinne partio otetaan irti tien East-puolella. Ykkönen tosiaan on jo KT3 ja tästä näkee Westin erittäin huonosti. Pidetään lähisuojaa, ettei tuu mitään. Kolmoselle haluaa, eteenpäin, että liikkuu saman tien. Ja lähdetään koko ryhmän riikkeen eteenpäin tien mukaisesti. Pysy siellä Golf 2:lla vielä toistaiseksi, vai näetkö sieltä yhtään mitään? Mörkö tuli asemaan. Onks me mitään panostäydennystä? Tuossa jotain vaunuja on. Niistä voi lipasti. Ja kolmonen. Tässä takana. Kolmen takana. Bravo 03 ja Bravo 04 Golf 2 alueella. Näettekö sieltä mihinkään tuonne Southwestin suuntaan? Asiti. Nähdään, jos sieltä nyt joku liikkuu erityisemmin. Pidetään teidät vielä siinä alfa-tukijana hetken aikaa. Golf 8 Northwest 150, olen uran vasemmalla reunalla, jatkan eteenpäin. Kuitti sininen, samaan suuntaan. Otetaan Mörkö liikkeelle. Eka voi liikkua Bravo Goal VP3 South50 alueelle, tästä pystyy vähän rannalla kohti etelä. Ramakuolisia koneet tykki, mitä tehdään lähti tuolla. Lekka soi. Nykympille tiedoksi, tässä on nyt tätä tois alfan jalkaväkeä. Saat tiiä. Mä tiedän about missä asiti on, käyks mä etteessä? On jo kuollut tässä vaiheessa. Se nyt jäi, lähetään liikkeelle, et roska saatat sinisen hoitoon. Punaisen kärki, Golf 8 länteen, ura vasen puoli. Tää on vähän petollinen tää maasto, täystän. Missä suunnassa olisi parempaa maastoa? Maasto nousee meidän vasemmalle puolelle, mutta siis edessä tulee taas suppa. Suuntaan etelä siis. Kuitti ei tähän maan metreistä kiinni, ottakaa parhaat asemat, jotka on suojassa. Kyllä tällä hetkellä ryhmänjohtaja johtaa itseä, kun loppuryhmä ihan missä sun sattuu täällä. Mahdollisesti raskaiden vaan ei enää päästä suunnassa Golf 2 nähdä kaukana. Toista. Selvä. 03 valvoo ääni kuuntelulla. Otetaan koko ryhmä tänne Golf 8 tasalle. Selvä. En tiedä missä ne pyörittää niitä strikereitansa tuolla. Alfassa. Edetkää sitä tien vaan sen. Joo, hyvin mahdollista. On vähän epämääräinen ääni. Siinä ne partio on ihan kahden bradleen vieressä. Sitten kaikki ryhmät. Kymppi, niin antakaa mulle raportit, että onko teillä paljon. Mikä teidän vahvuuden? Ykkönen, kaksi tappioa. Kuitti, että olette sinne edelleen siellä KT3 alueen. Lähette vaan. Kakkonen, yksi tappio, yksi haavoittunut. Medikki maassa. Täällä on muuri, me odottaa teitä.
kolmonen saavuttanut Golf 8 tasa, ei vihollishavaintoja. Ja kolmonen mikä oli, oliko sulla tappioita? Yksi tappio. Joo. Lipastiko joku sen Javelini ohjuksen nyt tuolta vaunusta? Kyppi. Me ei pysty kantaa sitä. Lekalla nyt ei mitenkään älyttömän hyvät asemat ole tässä. Mä voisin kyllä käydä, mulla on putki tyhjä tällä hetkellä. Eritäänkö Golf 8 noin, miten oma JV tekee? Mä tehdä Golf 8 oma JV perässä. Nyrkki siirry KT3. Tää on kyllä semmonen tappokukkula, että en olis tämän päällä ihan samassa lössissä vittu, että levittäkää. Meillä on nyt punaisen kärki vähän alemmas ja strikkereita nyt tulee tähän Golf 2 heti. Saada jotain näkökulmat, onks tää lisää linnutteita vai miksi täällä on näin vitu hiljasta? Kyllä, nyrkki, siirry KT3. Mutta petty kaikki. Korjaus laulut on tappanut kaikki. Niin, juuri näin. Eikö saikohan asiaa tässä yhden tapo? Kolmonen oli Golf 8 niinkö? Pitää paikkansa. Koska pitää raatua sieltä. Tää ryhmity johonkin sen Southwest puolelle, tärkeä suunta Southwest. Kiilutteli, että sain fragin. Kakkonen ja ykkönen ryhmittykää. Tää mörkö vaan alas sieltä eteen oikealle. Northwest puolelle tohon tien maastoon, tärkeä suunta Southwest. Se rinne nyt tarjoaa muuta kuin kuolemaa. Ykkönen kontaktista Southwestin tai 650 metriä. Golf 7 South Westi 200. Löytyykö tumppi ohjus? Joo, matkassa on. Mä otin tumppi sitten, me ollaan Golf 8 Southiin uran oikealla puolella. Otettiin nyt vähän alas, mutta sä voisit kyllä jäädä sinne rinteen päälle, kun sulla on se lämpäri. Nolla kolme, Golf 7. Kyssäri. Lähetä. Toista kympillä. Pitäisikö tässä nyt tiedustella? 0304, Golf 7. Haluatko mennä erityisesti sinne keskelle KT3? En, tähystäkää siitä Southwest. Sinisessä kukkulan päällä, kiikarimies. 0304 sai. Aviolin. Ja täällä otetaan RPG:tä. Toi jos ammuttiin vissi singulaa tuohon mettä. Olikohan sinne telaamiin? Varmaan tossa meidän vestiin saataisiin aika paljon pommia. Leka, kun pystyt olla tilaa erää. Kyyppi Lekaa, 01 otti osumaa, paikataan miehistöä. Ajoneuvo toiminta kuin kyne. Selvä. Ykkönen tiedottaa tässä vaiheessa. Me ollaan ykkösellä Bravo Goal VP3 päällä aikalailla. Se vihollisen sinko me sampui jostain siitä ihan vitun läheltä vestistä tien vestipuolelta. No sama kuva. Nyt Firex se kakkonen hoitamaan se RPG:ää ja siitä tien vierestä. Sitä kauempana joku 150 metriä vestissä on muita vihollisia. Me yritetään ykkösellä pysyä tässä tien istipuolelle, tällä vestipuolelle sekoilemaan. Selvä. 10-03-04 ja 03 käytön reservissä täällä takana tällä hetkellä. Joo, voitte jalan tiedustella vähän itselleen paikkoja siitä Southwestista ja ottaa yhteyttä vihollista. Ollaan tässä kummulla Southwestista tieltä. Tuhosi yhden jalkamiehen tuohon tien eteläpuolella. Kyyppi, 01. Kyllä se varmaan on. Kyyppi, 01, raportti. Kyyppi. 01, asujärjestelmät ei kunnossa. Yes, vaunu toimii kyllä muuten. Selvä. Kato, pystytkö tekemään jotain asialla. Eli
ei voida tehdä mitään, kun ei ole mitään reparkittia, mutta voidaan olla tosi uhkaavan näköinen. Meillä on tuossa seuraava setti kumpuina 100 metriä meidän vesti, ottakaa siitä ja tähdistäkää. Kyppi merkkas, kuolee vihollisen punaisella savulla. Se oli vaunumies. Saiko mörkö? Sain. Hyvä. No, sori, menee vähän päällekkäin nää squad duckerit. Se ei vaan pyristelee satvesta. Kolmoselle ääni havainto vihollisen vaunusta Southwest Golf 8. Torori sitten siellä Southwestin kulalla vihollinen. Siihen malliin. Voi helvetti. Jos on, niin tappakaa. Kaksataan nelikin suuntaan. Vaunu vai jalkaväki? Se vaunu. Tai joku pukiääni vaan, mikä sulla pyörii sen. Se on vitu, tolle kun mulla sen tää kuulokkeet pääsee. Se on jossain siihen supply depot. Ihan kukaan muu ei semmosen omistukaan. Ei omista tietenkään, kaikilla on joku vitu kaiuttimet siellä vaan tai tämmöstä. Kaiuttimet ja kuulokkeet. Siis vähän pelaa ilman ääniä. Aivan. Kyppi. Ykkönen. Kolme. No nyt se on Southwest West. Se liikkuu niinku vasemmalta oikealta, elikkä seinästä pois. 03. Ei. Kakkonen, kymppi. Sininen, seuratkaa luoteja vihollisen taistelija. No siellä on kivu. Sano nyt suuntais. Sano nyt suuta. Bravo, 03:lla äänihavainto vihollista suoraan south. Suuntaan sulu 1, golf 9. Lisäksi siellä vihollisen vaunun ääniä. Kakkonen, kymppi. Punaisesta suunta 200 vihollista. Sinne tankoseis, jos ei enää havaita vihollista. Tässä on kakkonen. Tässä haavoittunut, pystyy paikkaamaan. No niin, mikä on kakkosen tilanne? Meidän äri on kuollut takana linjassa, kun selvitellään. Selvä. Meidän on kärki on Bravo Support vai Fire VP4 pohjoiseen, niin siinä risteyksessä. Toista, missä on kakkosen kärki? Järjestyksessä ykkönen, kakkonen, kolmonen. Missä olet? Tää vitun bunkkeri pitää tehdä, jos pystytään tuon kartalla, kun mennään vihollisen. Check! Sulu viitasesta Nord-Eastin järjestys. Kakkonen. Kolmonen, Golf 8, Southwest 100. Elikkä kakkonen on mennyt kolmosen edelle, niinkö? Joo, varmaan. Hyvä, kakkonen pidä tasaa, kolmonen etene kakkosen tasalle siihen tien mutkaa. Ykkönen myöskin liikkeellä. Tuskaan käy juota. Kakkonen tarvitsi medikin Golf 8. Immonen. Medikki tarvittais kohta. Kolmonen hoitaa. Älä lähde vielä täällä tuntsan huudot. Toista mitä olis sitten meillä? Golf 8 kautta. Saavu ekana Golf 8 joukkue kasaan siihen, koska mä en nyt ymmärrä miten kakkonen voi olla jossain tommottisessa paikassa, mitä mulle raportoida. Aka, ykkönen siirtyy Golf 8. Oikei. Onko se kakkosen irti? Ykkönen medikkiä tässä. Onks te siinä niinku korkeuskerä 2-4 siinä mutkassa? Tien mutkaan. Joo, tai se niistä palasentiin. Selvä. Taas pystyykö vaunut kivillä tulemaan kakkonen siihen tasalle? Siis mä oon 38. Mitäkään
come on, kakkonen, pystyykö vaunut tulee siihen? Joo, joo, voi voi. Hyvä. 02 etenee. Bravo support by Firebase. No, no, VP 4 suunnassa sivusta. Nyrkki. Kakkonen tiedottaa etelässä kakkosen kärjestäni niin vaunua, mutta jos nähdään. Selvä. Eli 100-200 metriä etelä. Nyrkki etene tien suunnassa etelään. Lyö vihollinen. Bravo support by Fire VP 4. Tyyppin 01, tietenkin 01 voi ottaa kärjeen ja mennä miinan raivaajaksi. Selvä. Ykkönen sinne kärkeen, sitten Nyrkki perää. Loppu JV, tavoite se mutka, korkeuskäärä 2-4. Nyt vittu liikettä. Mitä ne ampuu siellä? Kakkonen ampui vaunua singolla, osuttiin, ei tiedetäänkö vaikutusta. Bravo, kymppi. Bravo, 03. Singolla siellä Southwestissa. Lähetä. Meidän johtaja tajuu ton vaunun torni disabloitu. Taskokyky 0. Tankki keskellä uraa suuntaa, Bravo, VP 4, support by fire. Pystykö Javelin vaikuttaa? Tumppi nyt perse ylös sieltä. Suunnassa 20 kukkua päähän vihollisen jalkaväkeä. Kymppi 04. Kymppi. Saatteko nousemaan siellä Javanilla? 03 on toimintakyvytön, 04 on tässä Strikerin kohdalla, lähetään perään. Mulla on hyvä treittiili sulle. Selvä. Mihin se T-vaunu? Mulla on tämmönen agokki. On jossain siinä BP-nelosella. Onks meillä kentämies missä suunnassa? Ei toi on oma Bradley. Kentämies on tässä niin. Sinisen partion kohdalla. Suunnassa South. West West Space Program tippuu taivaalla tällä hetkellä. 01 jolo sinne vihollisen linjoille. Selvä. Kuka oli haavoittunut? Merkitys. Jees, sininen partio on teistä North Eastiin. Tässä on tällainen striker, meillä on tässä toisella puolella. Lääkintämies on meillä. Kuulemma T-vaunu palaa ja on tuhottu. Ja ykkönen kuulemma tuossa, jonkun vitun T-vaunu. Hyvä, ykkönen. Se on tänne. Ei se ennen. Kaikkien ryhmien vaunujen kalsainit raportoikaa tässä verkossa itse. Alkaa. Kolme etumaasta se on omia menossa mäkeä ylös. 02, ootko toimitukki? Joo, punaisesta puolesta. Selvä. Ykkönen on kunnossa. Onko tuolla meidän saltti puolella menossa se omia mäkeä ylös? Missä on tämä joku? Sitten kakkonen ja kolmonen. Tästä tietää, että yksinkin räjähti siihen. 10.02. Vaunu kunnossa, mutta torni ei toimi. Alfa Gol VP3. Länteen 200 metriä. Selvä, pidä tasa. Kolmosen ja kakkosen jalat. Kymppi. Ja tilanne. Edelleen. Golfkaasista Southwest 100. Otettu yksi tappio lisää.
punainen, kuka teet kuoli? Ei osaa sanoa. Lähdetään kattoo, mikä siinä on tilanne. Kuka otti RPG äsken jostain jo lännestä? Täällä on koko punainen tiimi kuollu. Thorin, Tump, Radio. 10.03 ei ottanut. 10 merkkaa nyt Golf 8. Merkitys. Golf 8 länsi, vihreän savun, joukkueen jalat kokoon. Golf 8 länsi, vihreä savu. Jees, eli siellä pitäisi olla kaksi ruumista. Pitääkö paikkansa? Yhden mä näen, mutta mä en tiedä missä se toinen on. Kuitti, onko ruumilla Javelin? Kessi. Ota Kessi kantoa. Kessi on kannassa, tuu tänne sinisen luo. Ollaan suusta North Eastiin, tässä on tämmöinen strikeri. Victorit, kymppi, kenellä on aseet ylhäällä? 02. 04. Hyvä, 0204, ootte tästä lähtien meidän nyrkki. Ootteko tällä hetkellä samassa sijainnissa? Ykkönen on tässä vihreällä savulla, jos meille sanoi, että tämä meni ohi, kun meillä hoidettiin jotain vitun toisen ryhmän haavoittuneita. Juhva. 02 on Golf 8 etelä 30. Kasi kuollut tuohon kivikkoon. Entä 04? Se on tankki ampuisen. Kyllä. Troska, onko sulla mitään... 04 on jalkaväen vieressä tällä tiellä 38 etelä. Tuossa on kuollut Javelini ukka mahdollisesti. Tumppihan se tuossa. 10.03. Javelin kantoon. Kaikille pystyykään. 03 lähetä. Vaunun optiikka paskana, mutta se torni vielä toimii, eli voidaan tulla tukemaan staattisesta asemasta kyllä jalkaväkeen. Hyvä. Liikku Golf 8:lle, odota lisäohjeita. Ykkönen ja kolmonen, ja onko meillä jotain kakkoselementtejä verkossa? Joo, siis kakkonen jalkaväkeä täällä. Tulitteko vihreälle savulle? Me ollaan siitä vähän salttiin, mä etän vähän kattoon, kun tää meidän brändit paino yksi näiteen. Merkitys. Okei, olen. Kakkonen kärkeen, välittömästi. Liiku uran suunnassa sille korkeuskäärälle 24, ota se haltuun. Ilmoita kun asemassa. Mene. Kolmonen. Liiku, Bravo Support by Fire VP4, suoja meidän etelä. Mene. Ollaan sitten sun superlääkintämies. Ykkönen tiedetään, että siinä 24 on jo jotain. Jees, uusi käsky. Lähdetään suoraan etelään. Hyvä, te ulotatte kakkonen siinä aika lähellä. Mennään käskyjen mukaan. Ykkönen, reserviin siihen tielle omien joukkojen taakse. Mene. Monta sitä tänään tien vieressä. Yrkki. 02 ja 04. Tukekaa nykyistä sijainnista etenemistä. Odottakaa, että jalkaväki saa kukkula haltuun. Ja valmistautukaa suojaamaan meidän eteen. Latio tässä, niin lähdetään liikkeelle. En minä kuule, se on viisper. Nyt mä elän siitä, että mä tiedän, missä te suurin piirtein meette ja te olette valmiina. Ilmoitus, kun te olette jossain paikassa, se tehtävä tehtynä, mitä mä annoin teet loppuun. BTR suppi liipukin. Joo, eikä se ollu siinä. Vaikka 5 minuuttia jäljellä pidetään järkipää. Ei mitään, hei nyt lähetään liikkeelle. Järkipää. Lähetään Southwestiin. Pysytään tässä tien oikealla puolella, kun omat ei ammu. Tavoitteena edelleen se harjanne. Vaunut tuli seis, vaunut tuli seis, ammutte alfa jalkaväkeä. Sinne jättäkää kärki. Nyrkki! Liiku etelään tietä pitkin. Uralla vaan. Lamautettu. Bradley, edetkää tien suunnassa etelään. Lyökää kohtaamanne vihollinen. Jalat, edetkää harjannetta pitkin etelään. Kakkonen liikkuu tämän uran oikeata puolta Pratsingen perässä. Hyvä.
Meillä on jotain alfa-elementtejä tässä samalla tasalla. En ole varma niitten sijanneista. Voi jatkaa meidän länttä samalla kuin etenet. Bradley, hyvät tuliasemat tästä. En ole varma niistä omista, niin nyt pitää tarkkaan vasta katsoa mitä ampuu. Otetaan eteneminen tähän seis. Sieltä oli ilmeisesti oli Bradley rämmännyt T-vaan, niin se T-vaan lähti taivaan. Kiitos, bravo!